Mitä mä sanon? Aloita. Vaalia! Täällä ei ole varaa. Mun salainen ainesosa. Arvakkaa mitä tää on. Et ikinä arvaa. Joku vois kuvitella, että mä oon humalassa, mutta mä en oo. Mitä tää hoitaa eka? Viina. Tää haise millekään. Tää tuottaja kuiskii korviin. Korvaan. Sitten salainen ainesosa. Tää on nyt kevyttä. Tää pitää muistaa sit niinku sensuroida, koska sääntö Suomi. Tää on kyllä eestiläistä, ei varmaan tarvitse. Ja siis tää on vaan tällaista Suomi-limpparia. Että toi ei oo mitään alkoholia. Ja tää on kans niinku mehua. Tää on kans limpparia. Tää on tällainen makuun alkoholiton opiskelija. Siellä tuottaja kuiskii taas korvaa, että nyt menee ihan nappiin. Nyt kuule menee paremmin kuin römpsöössä. Joo. Römppelissä menee hyvin. Sitten tämmöstä Marlin mansikka juissi limee. Juissi jackpot. Tää on vähän piilomainontaa. Marli. Kannatti oikeesti ostaa Marli, jos haluaa diabetekseen. Ei vittu, mitä vittua mä tein? Oikeesti. Siis tää on ihan käsittämätöntä, koska mä en kyrkäile tällä yleensä. Siellä mennään booliin. Kuka täällä sotkee? Okei. Älä kuvat pahan viivu. Noin. Ja sittenhän meillä pitäisi olla täällä muuten kauhakin jossain. Tää on mun ruokakaappi. Eiku siis tavarakaappi. Oota. Tai siis et mene mihinkään varmaan. Mä tarvin mukin. Missä se mun muki on? Entäs? Ihan pieni hetki. Alkoholitonta mansikkakuoria. Pari hörppyä. Jääpaloja ei kyllä oo. No, sitten kyllä maistellaan. Hei, blink! Maailma on valmis. Tää maistuu viinalle. Siellä tuottaja kuiskii korvaa. Niin, että korvanappi syyhyä. Että hyvin meni. Se on alkoholiton hamppujuoma, joka ei maistu viinalle. Suosittelen. Eli siihen tuli alkoholitonta juissi, mansikka limeä, Rainbown sitrusvirmoitusjuomaa, Suomi-limpparia ja salainen ainesosa, alkoholitonta virvalkea ja tällaista metsämansikan makusta mehua. Kannattii katsella sieltä. Mummon marjamehu kellarista löytyy varmaan. Kiitti. Cheers!